Oh dear god, mitä tää näyttää. Paina päällä, vaan siipti. Mikä toi on? Mikä vittu toi on? Ei mikään, okei. Okay. Koriste. Ai, oha! Seuraa mitä. Oh dear god. Oho! Lasers! Älä nyt, kun minä haluan sun päältä. Ai! Ei jotain mitään. Ai! Miks sä menet siihen aina? Ei oo totta. Oikein. Kreppu. Jaha. Mitäs vitussa mä meidät tästä? Se onnistu! No! Se on pitää varmaan heittää. Toinen suunta. Tai sitä ei. Ei se onnistu. Ehkä. No nyt. No! No! Okei! Heitä minut. Ai, se meni. Jaha. Työnnä pivele. Niin, tarvitsetta menee. Mä tarvitsin sitä. Joo, työnnä tänne alas. Käy sun näkee tolle, vaikka olisin vissiin joku kaksois vielä, mitä vois painaa. Ei vittu, tää lakas taas! Pääsitkö sinä sieltä vai lakasko se? Tää lagas. Ei juokse tossa paikalla. No nyt! Mikä toi on? Mikä vittu toi on? Hei! Sillä on meidän Jemmy! Au! Räjäytä se! You amuse us all with your amazing fan-finding abilities! You do! You truly do! Ah! Kaikki tarkkuista. Mikä krakki täällä? Ihan bumerangi. Sori! Täällä on muuten tää vene. Ei! Why would you do fucking cat? Hyvä, mene sinne. Ei, nyt sut sä pääset takaisin. Tosi tänne. Joo, jille. Noi. Or not. Oh fuck. Oota. Kiitos. Oota. Toi sylkee bumerangeja. Mitä vittua? Sori! Suoraan en näkö. Toi oli vielä pahempi. Rihaa pelata vittu. Up we go! Hei, tossa on joku. Vee sinne alas. Jos ne pääsi. You're doing it wrong! Pääsin. Oh, fuck. Okei, sunkin pitäis tulla täältä. Miten vitussa? Mie en tiiä. Oh.
Okei, juoksemalla näköjään. Ja sit menee vissiin siihen. Ei kun mene tohon toiseen luo. Siihen alempaan. Joo, niin. Hyvä siihen ylös. Ei kun joo. Niin. Mene alas. Joo. Aivan. Jäi sua asia. Joo. I'm trying! Tämä pitää aina noita miinoja, kun pitää tehdä jotain ihan muuta. Huh! Karku! Iske kyselee, mites toi metsi toi? Parempi kuin viula. Good job, mikä kämpä! Ei, se Apua. Älä nyt tuoda siellä. Älä työnnä siinä, kun tulee. Okei. Ei! Oi! Sait sinne molemmat. Ai. Tule vaan tänne. Mitä mitä lagaa? Mitä havainnut nyt? Jaha. No nytte. Nyt sä voit mennä hakemaan ton timan. Älä mene siihen ensin. En mene. Saatipas. Yeah, hell. Ui, suoraan niinku siihen pääsit sitten. Hyvin laki. Ei. Ilmassa. Kyllä. Siis välillä siis suuremmaks osasta tää toimii hyvin, mut sit silleen niinku yöllä. Myöhään yöllä illalla tää menee ihan vituiks tää netti aina. Joo. Haluuks se kutsu mut uudestaan? Joo, pieni hetki. Jätetäänks taas nyt tähän vai kokeileks vielä? Jätetään tää tähän, en mennä enää uudestaan jaksa. Okei. Varmaan menee pari tuntia ja sit se on punaisella, sit ei saa sitä netillä. Hei! Mä otan nettitikun. Mä kokeilen sitä. Joo. Sieltä tuli kamerapappi. Jee, nyt mulla on oranssia. Niin. Paljon kivempi väri kuin se toinen. Paljon kivempi kuin violetti. Mitä helaa oli? Ihana kala, mikä toi on? Niin mä ostin tommosen kalan. Tai popcorni. Niin. Mä ostin tommosen kalan. Onko se tiikeri? Kyllä, joo, on. Se on semmoinen niinku, että jos sä oot oranssi, niin se on tiikeri ja sitten se on niinku panda, jos sä oot valkoinen. Never lose hope. I know I did. Ai niin. Elikkä hei, ota. Mä, sorry. Noin. Sitten, sun pitää hypätä sitten sinne toiselle puolelle. Siinä toi, se. Come on, let's push. Eiku haetaks mitä venekko? Me ei saa tuota. Joo, joo. Oh my goodness gracious! Hi! Sorry! Älä nuola! Saatana. Mene helvettiin. Ai! Oho, anteeks! Toinen heittää mut. Ai! Kun siinä yritetään taas opetella, miten tää siis, kun tosta se lyö, jos on lähellä. On sitä samaa. Oduu. Ai kato, pääsin. Jaha! Mä oon täällä vaan kyydissä silleen, et... En nosta persettä. Ei, ajaa, pääseks sieltä? En mä tiedä, mihin tää menee.
Ai mie tarvisin heittoapua. Ai. Et sais ton yhden gemin tuolta, mutta... Ei meidän oo pakko sahtia. Oh, kaks ois veer. Pitää varmaan huomata niinku täältä puolta, me ei päästä vielä tähän, joo. Ei. Onko tähän? Siin. Mitä he? Että ryhmä ampaisee taas taivaisiin tai jälkeen. On sinne vai tänne? En mä tiiä. Mä pääsen alas. Tosta. Ai. Tai joku areena taistelu. Get the best time to win. Get the worst time to lose. Oh dear god. Oh. Get the worst what? Nyt mennään. Älä vie jumiin tänne sisään! What the hell? Ei! I'm stuck! I'm stuck! Hito on vene! Ei! Tulet! No mi... Vois mä oon päältä! Ai! Ai, jaa, kiitos! Tos on tuulta, ei siitä varmaan saa mennä. Go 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 go! Ai. Ei sitten. Eikö saa siin mennä? Tuolla on... Oh! Okay. Hei. Mennäänkö tuolta? You motherfucking piece of shit! Okei, mie menen. Fuck! Ai saatana! No, try again! Okei, mennään vaan. Joo, ihan sama. Hei, tuolla on muuten lankkeena. Ei sitä paljon helposti saa. Aita. Ai! Kiitos. Tulee nyt yks. Oi, jaha. Jaha, lisää. What the fucking what the fuck? Fuck. Let's pile all these into a big mountain. We call it Gem Mountain. And then we're heading down Gem Mountain on our target. And then, give me something. Fuck. And get some cocoa. Then we'll get some marshmallows. Oh. Ai jaha. Bribery. What's how? Oh! Jaha. Sorry! Aha. Sitten pitää vähän nuora jättää. Yes! Pilly! No! Menisitkö tänne? I am coming! Or not! Voi jumalauta! Nyt jos sä kuolet siihen, niin sä pääset tänne. Aina kiitos. Mä
laitoin sut ilkeenä menee sieltä. Oha. Ja taas katon ihan väärää hahmoa. Aha. Apua, tulee päälle. Sori. Fuck. Mene sinne, tykärä kissa. Vittujen perse. Hei. Perkele. Oi fuck. Come on, miss me tänne menin? Ootas. Aaseli. Mitä tuo on? Aha, okei. Okay. Jaha. Mitä vittuu? You're all tiny champions in my eyes, unless you didn't win. Okei. Okay. Mitä tapahtuu? Jaha. En mä tiiä. Famous. Okay, chapter complete. Ah. You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation, but boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say? I would. And you know, a little warning would have been nice. You know, before they threw us headfirst into this gladiatorial, prisony place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the silky fabric and squeeze together the fragile blanket of sanity that keeps us sane. But you know, whatever. Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here. We gotta rescue our friends and get back to Mr. Boat. I mean, they do the same for you, and adventuring just wouldn't be the same without I don't know, this guy. Best chef in all the land. Food so stupid delicious, one taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat! And who can forget this quirky fellow? You know, he owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super bats. None of which makes any sense, of course, because he's absolutely... Heti kun me pistän sen... Noin. Heti kun mä otan sen irti, se ei enää vilku. Yes. Jei! Aha, sinne meni puhelu. Come on, noni. No nyt tuli puhelu. Tuli joo, puhelukin tuli takaisin. Mikä? Hetkinen, tuu minun päälle. Ota ihan se D-stä. Ouh! Ota, mä haluan kokeilla kanssa. Noni. Ylöspäin ja D. Ah. Oho. Oh. Ootas Mitä se Janikin lähettelee viestiä? Pieni hetki. I would love to tell you where they put the gems, but I'm not gonna. Watch out for those spikes. Mikä? Mikä vittu tää on? Hei, mäkin haluun kyytiin. Ai! Mikä vittu sinäkin olet? No. Sainpa siihen. Sain. Kuolit ja sait sen. Kuolin, mutta sain sen. Rikki kaasua! Miten tonne pääsee? Ai. Not that deep! Just kidding! Kuolin. Mitäs vittu sä teet? En mä tiedä, mä yritin tappaa tota. Ei tuolla mitään. Ai! What's the problem? I can do it. Okei. Okay. Okei. Heitä uudestaan. Oh, is it breakfast time? Hoda. Mitä leipä? Vittu? Mikä vitun leipä tuokin on? No, taisipä tänne. Okei. Okay. Ei! Paahtu leipää. Paahtu leipää. Leivän pahdin. Hei, se lyö takaisin perkele. Tarvitsetko apua?
Odota hetki. Ai. Pahdettua leipää oli siellä. Ylipahdettua kärjestettyä leipää. Mitä vittua? Miks me tuli takaisin tähän? Jaha. Missi minä olen täällä? Se koska meidän tallennuspiste oli vielä. Ai. No. Jaha. Joo, tullaan! Oh god. Ei oo pitänyt mennä sinne vielä. Mitä se Jani nyt vielä halus? Ruokaa!